Kirjaudu palveluun osoitteessa vip.telia.fi. Anna käyttäjätunnus ja salasana. Jos olet unohtanut salasanan, niin klikkaa Pyydä salasanaa linkkiä ja seuraa ohjeita. Järjestelmä valvojan näkymä on pääkäyttäjän näkymä ja pääset myös käyttäjän näkymään tarvittaessa. Etusivun kautta pääset myös julkisiin VIP-ohjeisiin Telian asiakastukeen. Tukivälilehdellä on myös ohjeita. Löydät täältä esimerkiksi asennuspaketit, joita voi jaella yrityksesi organisaatiossa tietokoneille. Sen lisäksi on palomuurivaatimukset suomeksi ja englanniksi. Palveluista pääset muuttamaan esimerkiksi puhelun reitityksiä. Organisaation tiedoissa löydät äänitiedotteet, kalenteriliitokset, jos niitä on tehty, sekä näet olotilat, eli roolit ja aktiviteetit. Käyttäjien hallinnan alta löydät käyttäjäryhmät ja käyttäjät sekä hakemistokentät, jotka ovat vapaasti muokattavissa yrityksesi tarpeille. Asiakaspalvelu eli ryhmänumerot löydät täältä toimintonumerot alta, esimerkiksi ACD-ryhmät eri asiakaspalvelunumerot, aikataulut ja niin edelleen. Laitteiden kautta pääset esimerkiksi älypuhelinohjelmiin ja näet, onko käyttäjä ottanut sovelluksen käyttöön ja voit toisaalta myös lähettää tämän kautta tervetuloviestin.